Hei, luen raapaleeni kirjakahvila. Tupla espresso, kiitos. Mihin istun? Pöytä numero 5 tuolla portaikon vieressä. Jo kahvisi kaikessa rauhassa, käytäntöhän on sinulle tuttu. Hörpin kahvini ja kiinnitän anturit. Sulkeudun kuplaani ja keskityn muistoihini. 2 vuoteen mahtuu paljon. Pelastuminen koronkiskureilta, pankkiryöstö, mieltä kirvelevä petos, äidin kuihtuminen, kuolema, musertava suru, Elinan hymy, kosketus, lämpö, rakkaus, ero, pohjaton kaipaus. Päässä surisee, katsetta on vaikea kohdistaa. Pyyhin kyyneleet ja hoipertelen palauttamaan anturit kassalle, joka tarkastaa, että aineisto on tallentunut. Kiitos, erinomaista materiaalia. Olet elänyt täysillä, sen näkee pikavilkaisullakin. Kunnon draama tekee kauppansa. Editoijamme saavat romaanin valmiiksi sopivasti joulumarkkinoille. Tekijäkappaleet tulevat postissa, ennakkomaksu tilitetään joulukuussa. Tervetuloa jälleen 2 vuoden päästä.